Oikein mukava tuota. Mulla on tässä, menee kivasti limittäin, kun sulla on näitä roolipelikirjoja ja mulla on sitten ihan niin kuin lautapelimuodossa näitä roolipelejä niin kuin siihen. Mutta aloitetaan ihan, no ylipäätänsä lautapeleistä, niin kirjastomaailmassa menee tosi hyvin lainaan edelleen tällaiset niin kuin Monopolit ja Aliakset ja Afrikan tähdet ja kaikki tällaiset. Ja myöskin tällaiset erilaiset tietovisat. Että ihan Trivial Pursuitin tällaisesta korttiversiosta tällaisiin niin kuin Love Letteriin ja ihan Uno-pelikortteihin. Mutta mä itse asiassa haluaisin tänään esitellä tällaisia, niin kuin, tällaisia pakohuonepelejä. Tässä on ensin tällainen Exit-sarja, on, voi olla tuttu monelle. Näitä on erittäin monta versiota, varmaan ainakin yli 20. Ja näissä on parasta se, että näissä on niin kuin eri vaikeustasoja. Eli tässä mulla on Uponnut aarre on vaikeustasolta 2/5, ja sitten on Pakohuonepeli Kielletty linna, vaikeus on 4/5. Näissä on tosiaan sisällä, on siis tarkoitus, että niin kuin tavallaan yritetään ratkaista arvotus, että on tavallaan aika, esimerkiksi jonkinlainen 1 tunti, jossa yritetään päästä niin kuin siitä huoneesta tai tilanteesta pois. Ja täällä on kaikenlaista kivaa askarreltavaa. Voin näyttää tässä esimerkiksi tässä uponnessa aarteessa on tällaisia kiekkoja ja kaikenlaista muuta pientä kivaa rihkamaa, joka menee varmasti hukkaan. Nämä Exit-sarjan pelit on tosi kivoja, mutta on pakko myöntää, että osassa näissä, varsinkin esimerkiksi tämä Uponnut aarre on vähän sellainen, että kun sen on kerran tehnyt ja taittanut noi, tavallaan noi tarvikkeet, niin sitä on erittäin vaikea, niin kun, se tavallaan spoilaa sitä peliä sitten niin kun seuraavalle. Ei ole kaikissa Exit-peleissä, ei ole menty tällä lailla, esimerkiksi tässä Kielletyssä linnassa muistaakseni ei ole sellaista ongelmaa, että siellä on sitten ihan vain tällaisia pientä rekvisiittaa. Mutta nämä on tosi niin kuin kovalla niin kuin lainaamisella. Näissä on esimerkiksi tässä vaikeus, jossa on kakkonen, niin on 10 plus ikäraja tai ikäsuositus. Ja tässä oli sitten plus 12. Ja sellaiset 1-4, että näitä voi ratkaista myöskin yksin, mikä on tosi kiva, että saa niin kuin pelattua kuitenkin sen kokemuksen siinä samalla. Sitten samaa vähän sarjaa on tällainen niin kuin Crime Scene Gameit, eli tässä on Helsinki 2012. Näitä on esimerkiksi Moskova ja Lontoo on ainakin, ne on eri vuosilta. Tässä on sama pointti, että yritetään ratkaista, mutta tässä tapauksessa yritetään ratkaista rikos. Ja tässä on huomattavasti paljon vähemmän ja hyvin sellaista perinteistä korttivihkosysteemiä täällä sisällä, että ei tarvitse hirveästi lähteä askartelemaan näiden kanssa, mikä on sitten taas joskus vähän miellyttävämpää. Ja tässä sitten mennään jo vähän, että tämä tyyli on vähän ehkä aikuiselle sopivampaa, tai sitten suoraan niin kuin, täällä on ikäsuositus 18, että menee sellaiseen hyvin niin kuin nuoren aikuisen ja aikuisen niin kuin makuun enemmänkin. Mä oon vaimoni kanssa tuon Uponneen aarteen niin kuin selvittänyt, ja melkein tuli perheriita siitä, niin emme ole sitten ratkaisseet muuta. Olin selkeästi liian tyhmä hänelle. Minä olen mieheni kanssa päässyt läpi. Niin justiin, me päästiin vain hänen ansiostaan läpi. Mä en ollut kovin hyvä siinä. Sitten on kun tuossa oli noita pakohuonepelikirjoja, niin sitten on ihan tällainen, tämä Trapped-sarja on pakohuonepeli, jossa sen saa luoda niin kuin omaan, niin kuin vaikka kotihuoneeseensa tällaisen kirjaimellisen pakohuoneen. Ja täällä on sitten myös vähän erilaista rekvisiittaa, mutta täällä tulee mukana kaikenlaista niin kuin pienimuotoista sälää. Näitä oli muistaakseni meillä 3, 4. Tämä on sarja ykkönen, huone ykkönen. Ja tämän vaikeustaso on esimerkiksi keskivaikea, että tätäkin on todella niin kuin eri tasoisia, mikä on tosi kiva. Ja täälläkin on, että yritetään niin kuin päästä selvyyteen siitä, että mitä jollekin taideesineelle on tapahtunut. Ja tässä ei taida ollakaan. Tässä on näitä koko perheelle, eli tässä ei ole varsinaista ikärajaa, mutta tietysti tuon vaikeustason avulla voi vähän määritellä, että kuinka lujan tappelu haluaa saada aikaiseksi. Näissä trappereissa on ainoa huono puoli on se, että nämä on erittäin ärsyttäviä nämä laatikot. Et sen sijaan, että ne olisi tällaisissa ihanissa kovissa pahvilaatikoissa, jotka voi laittaa tuonne kirjaston hyllyyn, niin nämä retaletaan tuolla vähän miten sun sattuu. Mutta siis näyttää paljon kivemmiltä kuin nuo pelkät laatikot. Ja sitten mä hyppään
roolipeli tällaisiin lautapeleihin tai tällaisiin niin kuin teihin. Eli tuossa mainittiin jo D&D, niin on olemassa tällainen ihan D&D:hen, eli Dungeons and Dragonsiin liittyvä tällainen Essentials Kit, jolla on tarkoitus, että pääsisi mahdollisimman helposti tuohon D&D:seen hyppäämään valmiilla seikkailuilla. On kaikki nopat mukana esimerkiksi, on kaikki tarvittavat hahmolomakkeet, että pystyy sitten esimerkiksi kaveriporukan kanssa niin kuin tavallaan tekemään tällaisen niin kuin seikkailun ja aloittamaan sillä. Että tässä on mukana niin kuin ihan siis sääntökirja, ettei tarvitse tavallaan tämä niin kuin, tämä on jostain syystä, mä saan laittaa tämän aina väärinpäin. Niin, mutta ei tarvita mitään erillistä sääntökirjaa välttämättä, mikä on oikein niin kuin hyvä juttu, koska tässä on, jos miettii jotain niin kuin esimerkiksi D&D-skeneä, niin siellähän on niin kuin, kun sinne madonreikään hyppää, niin se voi olla erittäin ahdistavaa sen suhteen, että mitä tavallaan lähdetään niin kuin hakemaan ja minkälaisia sääntökirjoja niin pitää olla. Ja meillä on täällä Kurikassa on siis hankittu kaikki nämä niin kuin vitosedikan sekä tämä vanhempi versio 2014 vuoden sääntökirjat, pelaajan opas, Monster Manual, sitten tämä DM:n opas, eli niin kuin tämän vetäjän opas, ja myöskin tämä 2024 versio on meillä jo tämä pelaajan opas ja tulossa sitten nämä kaikki muutkin. Että vaikka sen säännöt on pikkasen muuttunut tässä näiden 10 vuoden aikana, niin edelleen tämä tavallaan nämä 2014 vuoden sääntökirjat ja kaikki muut niin kuin oheishälvät ja kaikki spellit, niin ne on ihan vielä kuitenkin käyttökelpoisia, vaikka siellä vähän muutoksia on tullut. Ja sitten tosiaan, kun nämä on tietysti englanniksi, niin samalla sarjalla myöskin esimerkiksi on sitten olemassa näitä muita tavallaan tällaisia niin kuin pöytäroolipeli niin kuin genrejä tai tapoja pelata, esimerkiksi Call of Cthulhu, joka pohjautuu Lovecraftin samannimiseen kirjaan, ja en ole itse asiassa ihan varma, pohjautuuko mitenkään siihen ihan fyysiseen siihen, niin kuin peliin, siis digitaaliseen peliin, mutta sama juttu, että tässä on myöskin niin kuin kaikki introductionit ja kaikki niin kuin, siis valmiita pelihahmoja myöskin, mikä helpottaa esimerkiksi tässä niin kuin tähän kauhupeliin hyppäämistä, ja myöskin kaikki nopat ja kaikki tällaiset. Että näitä kyllä löytyy, näitä erilaisia niin kuin pöytäroolipelin niin kuin muotoja. Että jos D&D nyt on, mä nyt sanoin, että se on välttämättä helpoin, mutta se on ehkä niin kuin tällä hetkellä varmaan tutuin. Monet ehkä seuraa Critical Rolea tai ylipäätään se Dimension 20 tai muita tällaisia niin kuin Ylen vetämiä tai ylipäätään suomalaisiakin niin kuin pelejä. Niin siihen on ehkä helppo hypätä mukaan ja siitä on myöskin paljon aineistoa. Mutta myöskin kaikki sitten nämä tavallaan vähän vieraammaksi jääneet, niin kyllä kannattaa niin kuin tsekata. Sitten täällä oli, mikä Pohjolasta oli maininta. En ole varma, onko tänään jo mainittu, mutta Myrskyn sankari on ihan niin kuin tällaisena niin kuin niin sanottuna lautapelinä. Tämä on nimenomaan myöskin tarkoitettu aloittelijalle, ja tässä on hyvä, että kun se on suomeksi, niin sitä pystyy sitten niin kuin tavallaan ihan niin kuin lapsillekin asti. Ja tämän, mun mielestä tämä on niin kuin lapsille ja aloittelijoille tarkoitettukin. Tästähän on tullut, tästä Myrskyn sankareista on tullut se toinen osa, joka oli joku Peukaloisprinssi, taisi olla se toinen osa. Se on vähän niin 2018 kuitenkin. Niin se on sitten jo vähän kokeneimmille. Ja sitten on vielä tällainen, jonka pongasin hyllystä, niin on Taru Sormusten herrasta seikkailupeli, niin ikään tarkoitettu aloittelijoille. Mun mielestä, jos mä oikein tästä ymmärsin, niin tässä on vähän ehkä enemmän sellainen niin kuin tietynlainen tarkempi juoni, jota seurataan, että siinä ei ihan helposti niin kuin pääse niin kuin vaikuttamaan tai luomaan sitä maailmaa, mutta silti ihan niin kuin kokemuksen arvoinen kyllä, ja kun aihe kiinnostaa, niin miksei. Ja tuohon D&D:hen palatakseen, niin tietysti kieli on aina pieni sellainen ongelma. Englanti ei ole välttämättä aina mitenkään helpoin, ja varsinkaan tuollaisella niin kuin ihan kirjamuodossa helpointa omaksua, niin onneksi on myöskin tämä legendoja ja lohikäärmeitä, eli suomennettu ihan tällainen tuore versio tästä Vitos Editionin niin kuin säännöistöstä, niin pääsee ihan suomeksikin hyppäämään mukaan. Ja tästä on olemassa myöskin tosiaan se vetäjän käsikirja, ja mä en muista, onko vielä tullut tämä hirviökäsikirja, mutta toivottavasti näin. Sitten vielä suomalaisesta on aina pakko mainita Praedor,
Eli siitä on olemassa myöskin seikkailijan kirja ja vetäjän kirjat. Eli tämä on siis roolipeli, joka sijoittuu tänne Pridein tähän niin kuin franchiseen tai maailmaan. Ja täällä tosiaan pystyy sitten luomaan siihen pelimaailmaan niin kuin näillä säännöillä niin kuin seikkailuja ja hahmoja. Ja tämä on oikein niin kuin on oikein hyvä niin kuin suomalaisen ja suomeksi. Niin siihen on helpompi hypätä ehkä mukaan. Siinä oli ehkä tämä lautapeliosuus ja tällainen niin kuin roolipeliosuus. Sitten mulla on vielä jonkin verran ihan siis digitaalisia pelejä, siis konsolipelejä. On pakko mainita, mitä mulla ei ole tässä fyysisenä, niin tietysti Minecraft ja Fall Guys on aina todella hyviä vaihtoehtoja. Fall Guys varsinkin, niin kuin, Minecraft on ihan pelkästään, koska se on Minecraft ja se on yhteisöllistä sinänsä, mutta Fall Guysin, koska sen ikäraja on vielä alempi, eli 3, ja siinä tavallaan niin kuin voi pystyä niin kuin, tai se niin kuin sillain niin kuin haastaan kaveria vastaan tai pelaamaan neljä esimerkiksi maksimissaan 4 hengen porukoissa. Eli Fall Guys, jos se jollekin ei ole tuttu, niin siinä on pointtina, että on erilaisia ratoja, jotka yritetään niin kuin juosta läpi. Eli se, joka on nopein, voittaa. Ja sitten aina ratojen päätteeksi tippuu tietty määrä niin kuin pelaajia pois, ne, jotka on hitaimpia. Ja loppujen lopuksi on sitten vain se yksi, joka voittaa sen kruunun. Ja tätä sitten toistetaan. Ja Minecrafti nyt on tällainen, niin kuin, siinä on, niin kuin, Minecrafti nyt on varmaan tutumpi vähän niin kuin muille, niin siinä on sellainen, missä voidaan niin kuin luoda tavallaan omaa niin kuin maailmaansa tai sitten selviytyä siellä Minecraftin maailmassa. Mutta siinäkin on myöskin se tavallaan se yhteisöllinen puoli. Sitten on toki Fortnite K12 tai taitaa olla K7 nyt näiden uudet, tai siellä on osa on K7, niin kuin niin kuin, kun Fortnite ei ole enää vähän muuttunut sellaiseksi, että siellä on erilaisia niin kuin pelityylejä, joissa on omat ikärajansa, mutta meillä ollaan pysytty edelleen siinä K12, koska meillä on tämä pelihuone, missä me nytkin ollaan, niin se on helpompi niin kuin rajata sen mukaan, sen korkeamman mukaan, kuin että katsoa, että onko se 9-vuotias nyt siellä K7 alueella vai K12. Mutta sitten mä nyt hyppään sieltä tähän Switchiin. Meillä on tosiaan Switchin pelejä aika paljon. Mä nyt nappasin tuosta ne, jotka oli mulle itselle tutuimpia. Eli Switchin peleissä tällaiset, niin kuin, tällaiset kaikenlaiset urheilupelit, esimerkiksi tämä Go Vacation ja Summer Sports Games ja kaikki Mario Kartit ja kaikki tällaiset on erittäin hyviä ja suosittuja. Meillä ei ollut noita Marioita, ei ollut paikalla jostain mystisestä syystä. Myöskin kaikki Zeldat ja Pokemonit on erittäin hyviä noissa Switchin peleissä. Myöskin nämä uudelleen tehdyt Spyrot, Crashit on erittäin, Crash Bandicootit on erittäin hyviä. Sitten Animal Crossing on tällainen korona-ajan huipputuote. Eli kuuluu tähän niin kuin Animal Crossing sarjaan, tämä on New Horizons-versio siitä. Ja siinä tosiaan sä päädyt tällaiselle omalle saarelle, jota sä sitten pystyt sisustamaan. Ja siellä on tavallaan tällainen pienimuotoinen juoni, jossa sitten tavallaan luot sitä omaa paratiisisaarta sinne. Ja keräät hedelmiä ja kavereita sinne. Ja voi pystyä pelaamaan myöskin sillä tavalla niin kuin kaverin kanssa, että voitte niin kuin tutustua toistenne saariin ja tällaista oikein tällaista, niin kun, että kun korona-aikana oli mihinkään ei päässyt ja oli justiin saanut hyvällä lykyllä tuon oman Switchin ostettua ja tämän, niin sitten vaan tätä tahko siinä, että saako kaikki ötäkät ja kalat kerättyä. Mutta Switchille on tosi paljon tällaista hyvää niin kun lapsille olevaa tosi matalan niin kun, ikärajan pelejä, että niihin kannattaa kyllä tutustua ehdottomasti. Ja varsinkin noita tuollaisia tavallaan niin kun partipelejä on tosi paljon. Sitten mulle tutuimmat, tai mä oon pelannut aina pleikkarilla, niin siksi meillä on vaan pleikkarin pelejä esimerkiksi täällä. Mutta mulla on tässä nyt 4:n pelejä, koska niitä on kaikkein eniten. Ja 3 alkaa olla vähän ehkä sellainen, niin kuin meilläkin niitä 3:n pelejä on edelleen lainattavissa, mutta ei ole enää konsolia sille, että meillä on 4 ja 5. Niin mä nyt otin nämä 4:n pelejä, kun 5:n pelitkin on melkein kaikki lainas. Stardew Valley on myöskin tietokoneelle oleva tällainen. Siinä rakennetaan niin kuin tällainen cozy game, vaikka ei tässä mun mielestä ole mitään cozya, koska olen yrittänyt aloittaa tämän varmaan 10 kertaa ja jotenkin aina alkaa ahdistaa se oman maatilan pitäminen ja mä en tee jotenkin sitä kovinkaan hyvin, sitä maatilan
pitämistä. Sulle on testamentattu pelin alussa oma maatilapläntti, jota sä sitten lähdet siellä niin kuin hoitamaan ja tutustut siihen kaupunkiin ja kaikkea muuta ja menet sellaiseen madonreikään, josta ei ole paluuta. Sen ikäraja on K7. Sitten on tällainen, jota mä tykkäsin pelata Switchillä tosi paljon. En ole pleikkarilla pelannut, mutta Two Point Hospital. Eli tässäkin tavallaan ylläpidetään omaa niin kuin tällaista sairaalaa. Ja sitten näitä on erityylisiä, niin kuin, että sä voit siellä sitten parantaa maailmaa tai tuota kaiken. Ja niitäkin on muistaakseni ainakin, olisikohan niin kuin yliopisto tai sellainen koulumaailmaan sijoittuva Two Point. En ole ihan varma, siihen mä en ole tutustunut. Sitten mun oli pakko ottaa mun hyperfiksaatio, eli Kingdom Hearts. Tämä on kolmonen, mutta tämähän ei ole oikeasti kolmonen, vaan tyylin 9 tai 12 osa koko sarjaan. Kingdom Heartsin ikäraja on K12. Tässä on tosiaan niin kuin Disney-hahmot on olennainen osa tätä pelisarjaa. Mitä pidemmälle tässä sarjassa mennään, niin sitä vähemmän tavallaan se Disneyn ote alkaa niin kuin siitä muuttua, että siinä tulee tavallaan tätä niin kuin pelin omaa niin kuin tällaista vähän Final Fantasy-mäisiä hahmoja tulee niin kuin enemmän esille. Mutta on erittäin, niin kuin, tai suosittelen justiinsa tuollaiseen niin kuin, ihan aikuiseen makuunkin menee erittäin hyvin. Ja siitä on tosiaan tuosta Kingdom Heartsista on sellaisia, niin kuin, kun niitä alun perin oli, että yksi on pleikkari kakkosella ja seuraava peli on jollekin käsikonsolilla ja seuraava on mobiilipeli, niin ne on kaikki koottu tällaisiin niin kuin, kahteen vai nytkin jo peräti kolmeen sellaiseen, niin kuin, missä on ne pelit, niin kuin, että niitä voi joko ne pelit pelata tai sitten voi katsoa pelkästään ne katskenet, eli enää ei tarvitse, voi ostaa vain niitä niin kuin, kokoelmia. Ja siinä tosiaan niin kuin, pointtina, vähän jos Final Fantasy on tuttuja, niin Kingdom Hearts on vähän samanlaista, eli pelastetaan periaatteessa maailmaa. Päähenkilö on tällainen Sora-niminen nuori, no se on poika ja sitten siitä kasvaa nuori mies toivottavasti, ainakin seuraavassa osassa. Ja siinä tosiaan Disney-hahmojen maailmoita ainakin ensimmäisessä pelissä pelastetaan ja sitten en voi oikein lähteä kertomaan juonesta sen enempää, koska A, meillä ei riittäisi tähän aika ja B, se spoilaisi niin paljon. Mutta periaatteessa että kaikki pimeys ja valo, ystävyys, ystävien välinen rakkaus on todella niin kuin, tärkeässä osassa. Tuoli K12, sitten on K16, Horizon Zero Dawn, josta on jo kakkososakin tullut, Forbidden West taitaa olla muistaakseni nimi. Tykkäsin ykkösestä erittäin paljon. Tämä sijoittuu tavallaan tällaiseen tulevaisuuteen, jossa maailma ei enää kuulu periaatteessa ihmisille. Ihmiskunta on tuohon partaalla ja on tällaisia koneita, jotka sitten ovat tavallaan, eivät nyt ihan niin kuin, niin kuin korvanneet näitä eläinkuntaa, mutta melkein tällaisia metallikoneita. Ja meidän päähenkilö Aloy sitten kuuluu tällaiseen ryhmittymään, joka ei ole ihan koskaan häntä hyväksynyt. Ja se oikeastaan se, että miksi häntä ei ole hyväksytty, niin on tämän koko niin kuin sarjan pointti. Ja maailma on tuhoutumassa siinäkin, niin kuin hyvinkin useissa peleissä, niin päähenkilö joutuu jollain tavalla pelastamaan niin kuin maailman siltä tuholta. Kakkososa on ihan jees sekin, mutta ykkösestä tykkäsin enemmän. Maailma on erittäin kaunis. Kaikki nämä koneiden niin kuin, tavallaan tuhoaminen ja näiden asioiden maailman niin kuin, salaisuuksien paljastaminen on erittäin niin kuin, mukaansa tempaavaa. Ja Aloy on päähenkilönä erittäin niin kuin, miellyttävää silti tavallaan ei, koska hän on tavallaan niin kuin elänyt ulkopuolisena ja epäluuloisena, ja nyt hänen pitäisi sitten tavallaan myöskin luottaa heihin, jotka eivät ole häneen koskaan luottaneet. Erittäin hyvä aikuiseen makuun, mutta K16 ja ei ole sellaista niin kuin ihan rankimmasta päästä kuitenkaan, mikään väkivalta tai tällainen. Toisin kuin sitten esimerkiksi tässä God of Warissa, joka on God of War on ollut 1, 2, 3 ja sitten näitä muutamia lisäpelejä, niin tämä on tavallaan niiden jatko, jossa Kratos on vähän, päähenkilö on vähän vanhempi ja hänellä on jo poika nimeltä Atreus. Ja tämä on tämä ja Ragnarok, joka on kakkonen tähän sarjaan tai tähän pelisarjaan tai tämän God of War ja sitten on God of War Ragnarok, niin nämä on niin kuin omasta mielestä niin kuin paras niin kuin osa tähän Kratoksen saagaan liittyen. Että
Kratos on päätynyt sieltä Kreikasta tänne pohjoiseen. Ja jälleen kaikki jumalat on jostain syystä sen kimpussa, vaikka se ei, hän ei ole koskaan tehnyt yhtään mitään. Tämä, että Kratoksella on poika, on erittäin niin kuin miellyttävä niin kuin muutos siihen. Kratos on tosiaan, jos ei ole kenellekään, tai jos on, niin kuin, on vähän vieraampi pelihahmo, niin oli erittäin sellainen ultramaskuliininen, erittäin sellainen väkivaltainen hahmo, joka tosiaan ensimmäisessä kolmessa pelissään tai kolmessa neljässä pelissään, niin tosiaan tuhos koko Kreikan pantheonin, eli kaikki jumaluudet sieltä, ja aiheutti paljon pahaa teoillaan niin perheelleen kuin itselleen kuin heillekin. Ja tässä tavallaan tässä uudessa tämän Atreuksen poikansa kanssa, niin hän tavallaan haluaa pääsee aloittamaan uuden elämän, mutta toisaalta ei, koska kaikki ne teot, mitä on joskus tehty, niin ne ei hellitä hyvinkään helposti. Suosittelen siis, mä en ole itse pelannut God of Warista kuin tämän, sen Ragnarokin ja olisiko ensimmäisen, mutta mä oon katsonut kaikki nämä niin kuin pelivideoita näistä aiemmista peleistä. Ja sanotaanko, että vihaan Kratos siinä nuorempana, mutta rakastan tätä vanhempaa aikuista isäkratosta erittäin paljon. Ja tämä, niin kuin, tavallaan tämä saaga loppuu näihin, tähän Ragnarokiin, tähän seuraavaan peliin. Että ehkä seuraavaksi sitten Atreuksesta mahdollisesti kertoo sitten seuraava peli. Tai näin ainakin toivon. Sitten mulla on viimeisenä on vielä K18-peli. On Last of Us 2, joka on mä en pysty itse pelaamaan hirvittävästi kauhupelejä, mutta tämän kauhupelisarjan on. Eli tämäkin on kakkososa ykköseen. Ja tässä maailmassa tosiaan on ihmiskunta on sairastunut vaikka sillain niin kuin tällaiseen zombiin, että niistä on tullut niin kuin zombeja näistä, jotka ovat saaneet tällaisen tartunnan. Ja päähenkilö, joka on tässä kakkosessa, on nimenomaan se enemmän se päähenkilö, eli on immuuni sille zombin tai tällaiselle vaikutukselle. Ja ekassa pelissä yritetään, on tavallaan sitten tämä toinen päähenkilö on Joel, tavallaan tällainen karkea niin kuin vanhempi mies, jolle annetaan tehtäväksi viedä tämä eli niin kuin tavallaan tällaiseen päämajaan tässä muuttuneessa maailmassa, tällaisten niin kuin kapinoitsijoiden päämajaan, jossa häntä voitaisiin tutkia, hänestä voitaisiin ehkä saada jonkinlainen niin kuin parannuskeino tähän niin sanottuun virukseen, joka ihmiskunta on ohannut. Mutta maailma on tosi kova, kylmä, karu, karkea. Zombit on ällöttäviä. Pystyin pelaamaan tätä peliä sillä lailla 2-3 tunnin pätkissä, koska aina kun mä tiesin, että jumpscare tulee, se silti mut säikäytti, sitten piti pitää melkein parin päivän tauko. Mutta ei kuitenkaan niin epämiellyttävä kuin voisi ehkä kuvitella. Toki ihmiset on ehkä se pahin hirviö tässä, ei niinkään ne zombit. Ja tässä kakkosessa varsinkin, niin oli niin erittäin vaikuttava kaikin puolin, että jos ei, kehotan toki aina pelaamaan niin kuin järjestyksessä näitä pelejä, mutta varsinkin niin kuin tässä Last of Us, niin kuin ykkönen ja kakkonen, niin on sellaisen niin kuin kokonaisuus, että jos ykkösestä tykkäsin, mä tykkäsin ykkösestä vähän, tästä mä tykkään tosi paljon. Eikä vaan pelkästään sen vuoksi, että mitä siinä kaikkea tapahtuu, vaan pelkästään sen, että miten se kuvaa erilaiset traumareaktiot ja kaikki tällaiset, niin kuin, että kuinka tärkeää se kosto on ja miten se voi tuhota kaiken, mitä sulla on. Se on ehkä koston kierre on tässä Last of Usissa sellainen tosi, tosi tärkeä osa ykköstä, mutta varsinkin tätä kakkosta. Mulla ei oikeastaan ollut muuta esiteltävää. Aika kattava. Kyllä. Onko kysyttävää? Vielä on aikaa kysyä. Eli mulla taitaa taas olla joku ongelma tuolla netissä. Nyt ainakin kuva näkyy, mutta miten, onko kysyttävää? Mä en nyt oikein enää päässyt jyvälle tästä. Tässä tuli niin paljon vinkkejä ja muuta keskustelua täällä chatissa, että mä en ole ihan varma, että onko täällä joku kysymys. Että jos on kysymys, niin laittakaa se uudestaan. Tosi paljon näyttää aloittaa keskustelua, tosi hyvä.
Pitää vähän lukea täältä itsekin, että mitä täällä on, mistä tämä oikein alkaa? Täällä on tullut tosi paljon niin kuin näihin peleihin ja muihin liittyen, että tosi, tosi semmoista. Mut hyvä, mä ajattelinkin, että siellä on varmaan aika paljon pelaavia ihmisiä, niin ei, tää on ihan mahdotonta selata tätä täältä. Se on minun kyllä. Löysitkö sä Kaitsu sieltä joku kysymyksen? Tuolla on tuommoinen, miten saadaan exitit pysymään käytettävinä kirjastokäytössä? Osa vaatii aika suuresti korttien esineiden jopa rasian rikkomista. Millaiset ohjeistukset niihin olette laittaneet lainaajille? Ainakin meillä on ihan tuota, tässä näiden exit-pelien kannessa on tällainen hyvinkin konkreettinen, että hän taittelee tai leikkaa pelin osia, että hän piirrä pelin osiin, vaan voit esim. Kopioida kyseisen kohdan erilliselle paperille. Et näiden exit-pelien vähän tällainen ongelma on varsinkin näissä niin kuin osassa on, että kun ne taittaa, niin ne on tosi niin kuin, tavallaan vähän niin kuin viety se pointti, tai se on helpotettu sitten sille seuraavalle. En ole kyllä kuullut ainakaan keneltäkään asiakkaalta moitteita siitä, että oli liian helppo. Joo, mä olen itse asiassa pelannut justiinsa tuon Uponne aarteet, niin testattiin miehen kanssa nimenomaan tätä kirjastoversiota. Että on siinä, se vähän vie sitä niin kuin viehkeyttä siinä, että kun sä et itse saa niin kuin silleen taitella. Ja, mutta se oli pelattavissa kyllä, mutta se vaati vähän semmoista niin kuin omaa ajattelua vielä enemmän, että sen saisit oikein. Et ne on vähän haasteellisia kyllä. Et siinä mielessä tämä Trappedskin on parempi, kun tässä ei tarvitse leikellä mitään. Joo, ja noin crime scene on, kun siinä on vaan oikeastaan tällaista, että on vain niin kuin lapuilla, että mitä nostetaan kortteja tällaista, että nämä on niin kuin exit, nämä on vähän sellaisia, että nämä ei ole kovin ympäristöystävällisiäkään periaatteessa, niin kuin siinä omaan käyttöön tekee, että kun tämä on esimerkiksi, jos itsellesi ostaisi, niin se olisi vain kerrasta tehty, että siinä mielessä ironisesti kirjastokäytössä toimii ehkä vähän paremmin, mutta sitten ollaan enemmän sälää, on uhkava mahdollisuus kirjastosta. Niin. No esimerkiksi Uponneessa aarteessa, niin siellä oli yksi kivi oli kadonnut ja se oli korvattu jollain muulla. Asku sen mutta se ei vaikuttanut onneksi siihen, mutta se on kaikissa lautapeleissä silleen, että sieltä aina hävii jotain. Et sitten me tehdään jostain toisista. Meillä on omia pelejä, mistä on puuttunut jotain, niin niistä jätetään varaosia esimerkiksi. Joo. Tai sitten, no meillä on 3D-tulostin, joka ei tällä hetkellä kai toimi. Mutta pointtina on, että voitaisiin tehdä esimerkiksi niin sellaisia pieniä figuureja sillä. Ja sitten meillä on tosiaan niin kuin sellainen noppavarasto. Että onneksi suurimmassa osassa kuitenkin, mitä noppaa käytetään, niin se on tosi usein se D6. Niin se on helppo sitten korvata. Kukaan ei tiedä, että se ei ole oikeasti se. Ja muutamia figuureja ollaan otettu tosiaan, että tämä ei sovi tähän monopoliin yhtään, mutta tämä näyttää tarpeeksi koiralta. Totta. Että voi käyttää sitten. Kyllä se niin kuin vaatii sitä, että pitää, niin kuin meilläkin on lautapeleihin on laitettu sinne sisäkanteen, vaikka tosi monessa sanotaankin jo se listattu, että mitä siinä on, niin meillä on ihan tarkasti laskettu ja laitettu vielä erikseen sisäkanteen, että mitä siinä pitäisi olla mukana, niin sitten kun niitä palautuu, niin se on vähän helpompi niitä tarkistaa, mutta fakta on, että aina kun on jotakin irtonaista, niin kyllä se johonkin vaiheessa luultavasti katoaa. Ja se on hyvää työtä tettiläisille tai harjoittelijalle, että katsomaan, mitä kaikkea siellä pitäisi olla ja tekemään listat niistä. Sitä ollaan hyödynnetty. Tuolla chatissa kyllä pyydettiin listaa, eli varmaankin näistä kirjoista ja peleistä, että jos vaikka toimitatte mulle, niin toimitetaan kaikille osallistujille. Joo, sitten voidaan tehdä kyllä listaa, näitä oli niin paljon, että joo, kyllä. Mutta mä luulen, että mä rupean kiittelemään teitä, Hannaa ja Kaapoa, ja päästetään nyt, Heikki on tullut linjoille, niin päästetään hänetkin vielä tästä loppupuolella, niin saadaan kuulla sitten noista niin Satu roolipeleistä ja muista. Mutta heippa, kiitos. Täällä ollaan. Kiitos.